No niin, täällähän ulkona sataa vettä. Synkältä näyttää täällä. Täällä ja tämmöstä ja... Juu, katsotaan miltä tää ilta tässä etenee. Ja hyvää sateista lauantai-sunnuntai-yön tulemista ja ulkona sataa ja tämmöstä. Ei tässä, mulla on semmoista tossa kattelu Studio Impossible tossa kattelu ja lämmintä piisaa sisälläkin ja tämmöstä. Ei mulla sen ihmeempää sisän, ei kun ulkona joku ton verran ja sitten sisälämpötila täällä on yli 25 olisi sisälämpötila. Ja tällaista täällä sisällä ja ei mulla sen kummempaa, ja avataas toi ikkuna tästä nytten ja niin mulla oli se yksi juttu mulla oli, eli mä näytän, kun te ootte rauhallisina siinä, mä näytän jutun. Nyt noin. Nyt se toimii. Noin. Sitten. Tässä ikkunassa ei ole mitään juttuja kuin toi, missä on tuolla on tällaiset jutut tossa. Tämä tänne väliin pitäisi saada tämä kohta. Toi, tämä pitäisi mennä. Tän kun laittaa ikkunan näin kiinni. Kun ikkunan pistää näin, niin sen pitäisi tuonne väliin saada mahtuun. Tuonne väliin sen pitäisi mennä. Tän systeemi pitäisi mennä tuonne väliin. Kun tätä ikkunaa kattoo noin, niin sen pitäisi tuonne väliin mennä tän systeemi. Mutta mä en saa sitä tuonne väliin menemään millään Tämä... Wow, toi nyt kiinni. Niin. Tämä... Tonne, sen pitäisi tähän väliin tulla, mutta kun tää ei nyt mene tonne väliin. Tänne sen pitäisi mahtua tohon, tulla se kiinni tähän näin. Ja tää on sitten se toppa, että se toppaa, kun sä avaat oven, niin tämäkin liikkuu. Tässä samalla, wow, tämä sitten samalla liikkuu ja pitää stopparina sen ton. Että tää ikkuna ei tule kovin pitkään, niin se stoppaa tohon. Mutta kun mä en saa sitä tohon väliin millään, niin tämmönen katsaus. Ei mulla tähän muuta, niin siinä oli tää ikkunakatsaus, kun pyydettiin näyttämään tota ikkunahommaa, niin sellainen se juttu nyt sitten on. Joo. Ei mulla tässä tähän iltaan sen kummempaa. Tästä ilta jatkuu mukavasti tässä. Ja mä tossa maistelin jo tällaista mehua. Suosittelen maistamaan ihmeessä tällaista mehua. On perkeleen hyvää mehua. On kyllä saatanan hyvää mehua. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Tätä suklaata on maisteltu tossa eilen. Maisteltiin tätä suklaata. On kans perkeleen hyvää suklaata. Tulee jossain testivideo joskus myöhemmin tästä testiä suklaastakin sitten. Tai tehdään se saman tien tästä nopea suklaan testikin tähän väliin sitten, kun tässä kerta jääkaapille tultiin käymään. Niin näin. Kiitos suklaasta lahjoittajalle. On hito hyvää suklaata. Voin sanoa 5/5. Ei mulla sen kummempaa tähän yön iltaan, että mä lähdin testailemaan näitä hommia, että mikä tää juttu on tossa, kun huomasin siinä tän jutun, että mun videon kun mä tällä kuvannut sen, niin se ei ole gigadenkaan videotiedosto, mutta sit kun mä editoin sen koneelta tietokoneelle, niin se on heti yli tietyn, vaikka 2 gigan tiedostokin. Se muuttuu heti, en tiedä miksi siinä on tollain. No, mutta ei mun ole sen kummempaa näihin kuvia tunnelmin täältä.